Terve taas! Tällä videolla tutkitaan näitä etärepositorioita. Käytännössä siis jossain kohtaa noin GitHub, GitLab, Bitbucket, muut vastaavat käydään lyhyesti läpi. Tuon ensimmäisen nyt varmaan useimmat onkin ehkä kuulleet jo. Mutta tutkitaan siis ensin tätä perusideaa ihan näiden tämmöisten kaavioiden avulla, ja sitten katsotaan ihan sitä käytäntöä sen jälkeen. Eli tilanne tähän mennessä on ollut aina se, että meillä on se työkansio, missä koodia tai muita tiedostoja säilytetään. Lisätään niitä sinne odotusalueelle ja sitten tehdään näistä se commit sinne version hallintaan, eli tallennetaan aina ne muutokset. Ja tämä on pitkälti ihan riittävä, jos tehdään yhdellä tietokoneella hommia. Mutta sitten, jos ajatellaan sellaista tilannetta, että mennään vaikka tuonne yliopistolle, pöytäkonetta ei sinne oikein raahata mukaan, eli läppäri on siellä sitten mukana, ja nyt meillä onkin sitten yhtäkkiä se koodi kahdessa paikassa. No, jollain muistitikulla tai pilvipalvelulla, verkkolevyllä sitä voisi varmaan siirrellä. Se varmasti toimii kyllä, mutta se ei sitten pidemmän päälle ole kovin kannattava ratkaisu. Eli jollakin tavalla meidän pitäisi nämä kaksi paikallista repositoria saada nyt sitten osoittamaan johonkin yhteiseen tavallaan ehkä verkossa olevaan kopioon, joilla on sitten aina se yhteinen historia. Lähdetään ihan tästä yhden tietokoneen tilanteesta liikkeelle. Saadaan selkeämpi tästä kaaviosta. Eli siis meillä on jonkun näköinen sellainen etärepositorio. GitHub, GitLab ja muut tällaiset vastaavat siis käytännössä tarjoaa sen palvelun, missä mä voin sitten säilyttää tätä mun omaa koodia. Ja nämä pitäisi nyt sitten saada jollakin tavalla keskustelemaan keskenään nämä kaksi. No, näihin löytyy Gitistä ihan valmiit komennot, joilla saadaan tämä tehtyä. Eli käytännössä katsoen meillä on siis push ja pull, eli pushilla työnnetään sitä koodia sinne ja pullilla sitten vedetään sitä koodia sieltä. Pullia aika harvoin tarvitsee sitten kuitenkaan, koska silloin kun me vedetään se koodi sieltä, niin se käytännössä katsoen sitten heti mahdollisesti jopa ylikirjoittaa joitakin muutoksia, joita me ollaan tehty siellä paikallisesti. Eli tästä oikeastaan nyt sitten puuttuu vielä yksi komponentti. Eli meillä on aina tuosta etärepositoriosta kopio. Eli no, periaatteessa voidaan katsoa, että se paikallinen repo on myös jonkunlainen kopio siitä etäreposta, mutta sitten meillä on erikseen vielä sellainen erillinen kopio. Ja tästä löytyykin sitten kaksi uutta komentoa sitten vielä. Eli meillä on fetch. No, oikeastaan tässä on pull nyt sitten molemmissa, mutta me voidaan ajatella sitä sillä tavalla, että tämä on pull ja merge, eli samaan aikaan vedetään se koodi sieltä ja liitetään se tuohon meidän paikalliseen tietovarastoon, ja sitten tämä toinen on enemmänkin sitten, no se on pull, mutta se on käytännössä sitten mahdollista sen, että me voidaan tehdä se merge vielä erikseen. Eli idea on siis se, että kehitetään tätä meidän ohjelmaa tai mitä ikinä tehdään tässä, ja sitten tehdään tuo push, ja sitten siinä tilanteessa, jos mä sitten haluan sen sinne mun toiselle koneelle, niin sitten lähtökohtaisesti aina tehdään se fetch, saadaan sieltä nämä tiedot, sitten voidaan statuksella katsoa, että mitä siellä on muuttunut, voidaan katsoa diffejä, ja sitten jos halutaan, niin voidaan tehdä se merge, jolla saadaan sitten se koodi liitettyä tähän meidän paikalliseen repoon. Ja tosiaan siis tilanne on käytännössä katsoen tämä. Eli kaksi tietokonetta, mulla on oma pöytäkone, oma läppäri, ja molemmissa on se paikallinen repo, mutta sitten molemmat voivat työntää sitä kamaa tuonne GitLabiin, GitHubiin, johonkin vastaavaan palveluun, ja sitten taas molemmista voidaan tehdä se fetch, ja sitten yhdistää sieltä ne muutokset, mitä sitten kulloinkin halutaan. Ja nyt tämä on nyt tämmöinen tilanne, että me on tavallaan tässä yksin kahdella tietokoneella mukana, mutta siis ihan hyvin voisi olla tämmöinenkin tilanne, että meillä on siis työntekijöitä. Tässä on nyt työntekijän 1 ja 2 ja 3 omat koneet. Kaikilla on se sama paikallinen systeemi siellä itsellään.
ja kaikki käyttää sitten sitä samaa yhteistä etärepoa siinä. Jos on joku firman projekti tai joku kurssin harjoitustyö, mitä tehdään isommalla porukalla, niin tämä olisi se perusajatus siinä. Eli siellä on se yksi yhteinen tietovarasto jossain siellä pilvessä, ja sitten kaikki pystyy sitä koodia sinne sitten lähettämään ja hakemaan sitä sieltä. No, lähdetään seuraavaksi katsomaan, että mitä nämä kaikki eri palvelut oikeastaan on. Lyhyesti sanottuna, nämä on kaikki tällaisia nettisivuja, jotka tarjoaa sitten sen etärepositorioiden säilytysmahdollisuuden. GitHub on näistä varmasti se kaikkein tutuin monille, jopa siihen pisteeseen asti, että välillä kuvitellaan, että Git on sama asia kuin GitHub, mutta ei se näin ole, eli siis GitHub on nyt vain yksi palvelu muiden joukossa, ja se palvelu, jonka ne tarjoaa, on pohjimmiltaan se, että siellä voidaan säilyttää sitä omaa koodia, eli tavallaan kopioita niistä meidän omista paikallisista repositorioista. Ja siellä on sitten kaikkea projektin hallintaan liittyvää ja muuta sellaista. Verrattuna sitten esimerkiksi tuohon GitLabiin, niin GitLab on siis ihan täysin vastaava palvelu, hiukan erinäköinen, mutta sieltä löytyy kyllä sitten kaikki samat ominaisuudet. Tämän merkittävin ero tuohon äskeiseen on se, että tämä on avointa lähdekoodia. Kuka tahansa voi asentaa tästä itselleen vaikka kopion. Eli siis tämä löytyy tuolta gitlab.com-osoitteesta, mutta sitten meillä on esimerkiksi tuolla yliopistolla niin gitlab.utu.fi, siellä on se sama koodi pyörimässä, ja tätä voidaan nyt sitten käyttää esimerkiksi yliopiston sisäisesti. Eli se on nyt ainakin semmoinen yksi merkittävä ero. Tämä on suljettua lähdekoodia, yhden porukan omistama, ja tämä on sitten koko koodaaja-yhteisön kehittämä, jos näin voi sanoa, ja sitä saa sitten käyttää myös vaikka ihan omissa systeemeissään. Ja Bitbucket on sitten vaan, se on vaan kolmas tällainen palvelu, ja muitakin kyllä sitten vielä teknisesti on olemassa, mutta nämä nyt lienee semmoiset yleisimmät näistä. Näillä tulevilla videoilla ja tälläkin videolla katsotaan sitten enemmänkin just tätä GitLabia ihan sen takia, että sitten siellä on suunnilleen samat jutut kuin täällä meidän yliopiston sisäisessä systeemissä, niin näkyy sitten täysin samanlaisena kuin esimerkiksi näillä oikeilla harjoitustyökursseilla se, että miten näitä sitten käytetään. Joitakin eroavaisuuksia näistä voi sitten vielä halutessaan lähteä etsimään. Tässä on nyt esimerkiksi sitten tätä, että mitä toi ilmainen missäkin sitten sisältää ja mitä niissä maksullisissa on ja kuinka paljon ne maksaa. Tämmöisissä sitten kannattaa vähän katsoa sitä, että milloin nämä on julkaistu, koska siellä voi sitten olla jonkunnäköisiä asioita myös muuttunut. Täällä on esimerkiksi tällainen vertailu. Tämä on jo 5 vuotta vanha, eli todella vanha. Täällä just GitLab itse vertailee GitLabia ja GitHubia keskenään, toteavat omansa paremmaksi, mutta voi olla, että nyt tämän jälkeen niin siellä on sitten aika paljon erilaisia muutoksia tullut. Eli ehkä GitHubistakin nykyään sitten löytyy näitä ominaisuuksia. Ja tässäkin itse asiassa kattelin tätä, eli tämä sanoisi, että nyt näissä molemmissa on sitten rajaton määrä näitä tämmöisiä sekä julkisia että yksityisiä repositorioita. Mä alun perin itse GitHubista luovuin just sen takia, että siellä oli sitten rajallinen määrä noita yksityisiä repoja. Eli siis koodia voi pitää siellä julkisena, mutta jos haluaa pitää sen itsellään, niin sekin on mahdollista. Mutta näillä oli tosiaan muistaakseni aikanaan joku määrä siinä. Mitä koodia sieltä sitten löytyy? No, sitä pitää sitten kyllä ihan osata etsiä. Pistää Googleen, että joku ohjelman nimi ja sitten source code siihen hakuun, niin löytyy kaiken näköistä. Ihan joitakin esimerkkejä. No, GitLabin oma koodi löytyy yllättäen GitLabista, eli täältä se löytyy. Aika paljon on kaiken näköistä, ja sitten täällä on yleensä jonkunnäköisiä tämmöinen README-tiedosto, missä lukee sitten mahdollisesti käyttöohjeita, asennusohjeita, dokumentaatiota. Tässä on nyt lähinnä sitten linkkien muodossa nämä kaikki. VS Code, monille tuttu tämmöinen koodi-editori ja kehitysympäristö. Täällä on siihen liittyvä koodi ja siihen liittyviä sitten ohjeita. Ja miten tähän voi osallistua? Kukas tähän on edes osallistunut? Täällä on näköjään yli 2000 kehittäjää ollut mukana tässä projektissa. Eli tästä nähdään tosi hyvin se, että se Gitti skaalautuu todella monelle käyttäjälle ihan käytännössä katsoen tosta vaan. 130 000 committia, eli tätäkin on aika paljon tässä vuosien varrella
kehitetty, ja näköjään 37 minuuttia sitten tänne on viimeksi joku laittanut lisää koodia. Linuxin käyttöjärjestelmäydin löytyy täältä. Siellä on 1,5 miljoonaa kommittia lähestyy pikkuhiljaa, ja täällä onkin sitten 16 000 eri kehittäjää ollut tässä projektissa mukana. Eli kaiken näköistä koodia täältä löytyy. Nyt ei ehkä ihan tällaista näin monimutkaista koodia lähetä tässä sitten videolla testailemaan. Otetaan joku hiukan yksinkertaisempi projekti ja katsotaan, saadaanko sille sitten jotain tehtyä. Otetaan tosiaan esimerkkiprojektiksi tällainen kuin FXGL. Tämä on tämmöinen Javalle tehty pelinkehityskirjasto. Varmaan suhteellisen harvinainen. Monille tulee ehkä pelinkehityskirjastoista mieleen Unityt ja muut tällaiset Unreal Enginet ja semmoiset suositummat, mutta kyllä Javallekin näköjään löytyy jotain tällaista. Täällä on kaikenlaisia käyttöohjeita, ja täältä löytyy sitten myös tämmöisiä joitakin pelejä, mitä tällä on tehty. Nämä on ehkä tällaisia demoja, hyvin lyhyitä esimerkkejä, mutta testataan kuitenkin nyt sitten tätä. Ja mä menen nyt kuitenkin tänne mun Linux-koneen puolelle ihan sen takia, että mulla on täällä melko varmasti asennettu sitten kaikki, mitä tarvitsen. Eli tuossa on nyt sitten tuo osoite, mistä se koodi löytyy, niin nyt siis tutustutaan sellaisen asiaan kuin kloonaus. Eli kloonataan, eli jollakin tavalla kopioidaan itsellemme se koodi, mikä siellä on tarjolla, ja sitten sen jälkeen testataan sitä, luetaan vähän sieltä readmistä, että mitä siinä oikein sanotaan. Eli siis komento on git clone, ja tämä varmasti toimii kyllä siis tuolla Windowsin puolella ihan samalla tavalla. Se kertoo, että se nyt kloonataan ja jotain se sieltä sitten latailee. Tässä pystyy myös rajoittamaan sitä, että kuinka paljon sitä historiaa sieltä ladataan, niin sitten siinä ei kestä ehkä ihan noin kauan, mutta eipä sillä nyt väliä, sehän tuli sieltä sitten jo. Ja sieltä tuli tollainen kansio, mä voin mennä sinne. Ja täällä on nyt sitten kaiken näköisiä esimerkkipelejä. No mitäs tässä nyt sitten sanotaan? Okei, mobiili ei kiinnosta. Oliko täällä jotain muita ohjeita? Täällä on ylempänä. No niin, eli yksinkertaisesti sitten siirrytään sinne projektikansioon aina, tai tämän yksittäisen pelin kansioon, ja sitten ajetaan Mavenillä. No koitetaan tuota. Ekana tuolla näyttäisi olevan tuollainen kuin Asteroids. Täällä on nyt siis tuo koodi, ja sitten siinä sanottiin, että Mavenilla, katsotaan vielä uudestaan, Java FX Run. Eli annetaan Mavenille tollanen goal. Jaha, peli alkoi. Tää on vähän tämmönen näköjään yksinkertainen versio tästä klassikkopelistä, joka on ehkä vieläkin yksinkertaisempi sitten oikeasti. Mä ihmettelin tätä jo tuossa aikaisemmin ja en tajunnut, että mistä mä oikein saan ampua. No F-näppäimistä näköjään tässä on mahdollista ampua noita asteroideja sitten. Ja kuinka hyvä peli tämä nyt sitten edes on? No, peli kuin peli. Eli siinä tämä ehkä enemmänkin demoaa sitä, että minkälaisia asioita tällä kirjastolla nyt sitten pystyy tekemään. Suljetaan se. Ja nyt mä voisin esimerkiksi mennä tonne sourceen ja katsotaan mitä siellä on. Täältä löytyy, no, täältä löytyy tommonen kuin Asteroids Up. No mä voisin sitä vähän muokata. Näin. No mitäs täältä sitten löytyy? Tuossa on noita näppäinkomentoja. No löytyisiköhän tuo, kuten sanoin, niin tuo F on ampumiseen vähän erikoinen näppäin. Löytyisiköhän sieltä joku tämmöinen kuin Space, että saataisiin välilyönnillä mieluummin ammuttua. Tallennetaan toi. Mennään tuonne projektikansioon takaisin. Yksi vielä. Ja sitten vaan Mavenillä kun se ajetaan, niin se uudestaan sitten kääntää ja niin edelleen. Niin katsotaan toimiiko tämä. No, nyt olen ladannut siis avoimen lähdekoodin ohjelman ja tehnyt siihen jonkunnäköisiä muutoksia sitten itse. Kaikki se, että mitä me nyt sitten oikeasti halutaan tehdä ja mitä me pystytään tekemään näille, niin se on sitten yleensä selitetty näissä, että miten sen saa asennettua, miten se saa käännettyä, miten sitä muokataan, varsinkin sitten jos on joku isompi tämmöinen yhteinen projekti, niin yleensä siellä on sitten just ohjeet siitä, että miten esimerkiksi, jos haluat tätä jotenkin paremmaksi, niin miten julkaiset heille tiedon siitä, että
tämmöistä pitäisi saada. Ja sitten toisaalta, jos osallistut itse koodaamiseen, niin coding guidelines, täällä on kaikki ohjeita, että millaista sen koodin pitää olla, miltä sen ehkä pitää näyttää, miten sen pitää toimia ja muuta sen sellaista. No, katsotaan näitä kaiken näköisiä muita ominaisuuksia sitten myöhemmillä videoilla tarkemmin. Nyt voitaisiin sitten siirtyä siihen johonkin tämmöiseen niin kuin oman projektin kehittämiseen. Eli katsotaan sitten nämä tämmöiset ominaisuudet, joita tähän sitten liittyy. Ja sitten otetaan videot piteneen, niin otetaan seuraavalla videolla sitten vasta se, että mitä sitten, kun meillä on oikeasti ne kaksi eri tietokonetta tässä projektissa mukana, niin kuinka paljon meidän pitää sitten huolehtia erityyppisistä asioista, ettei ihan täysin sotketa tätä hommaa. No tuon ehkä nyt sitten toisaalta voisi ottaa mahdollisesti tähän videoon sitten kuitenkin mukaan. Mutta lähdetään katsomaan tätä seuraavaksi. No niin, tässä on tämä meidän ihan alussa tehty tämä yksinkertainen projekti, missä oli jotain tällaisia hiukan ehkä yksinkertaisia juttuja, mutta sillä nyt ei ole tässä mitään merkitystä. Mä oon Gitillä tällä kommentorivillä nyt siirtynyt tuohon kansioon, ja täällä tosiaan niin muutoksia ei tällä hetkellä ole. Logi, tää on tää mitä tuossa aikaisemmilla videoilla on sitten saatu tehtyä. No mitäs nyt sitten? Etärepositorio, no mä voisin sanoa, että remote, no ei täällä vielä mitään ole. Eli nyt seuraavaksi tutkitaan sellaista, että kun meillä on tämä olemassa oleva projekti, miten me saadaan tähän lisättyä sellainen remote, eli etärepositorio. Ja mä oon nyt kirjautunut sisään tänne gitlab.comiin. Tää on vähän erinäköinen kuin tuo GitHub, mikä noissa useimmissa muissa linkeissä sitten oli. Mutta tuolla näkyy jotakin projekteja, mitä mulla täällä sitten jo on. Eli täällä on joku vanha projekti tuolla, joku esimerkki. Sillä ei ole nyt mitään merkitystä, mikä se on, mutta tässä olisi siis täysin listaus niitä teidän omia projekteja sitten. Tehdään tuosta uusi projekti, ja nyt kun me tehdään tavallaan, me ei tehdä tässä täysin uutta projektia, vaan me haluttaisiin tuohon vanhaan projektiin nyt tämmöinen niin kuin nettisivu, eli siis tämä etärepositorio. Tässä esimerkiksi on siis tämä blank project, eli siis siitä tehdään tämmöinen uusi, täällä on tämmöisiä ryhmiä, mitä voidaan sitten näköjään tehdä. Mä laitan sen nyt nimenomaan tälle mun käyttäjätunnuksen alle. Ehkä siis, jos nyt lähdetään ihan liikkeelle siitä, että mä tekisinkin ihan täysin, tää on ihan täysin uusi projekti. Niin nyt sen osoitteeksi tulee tuo. Tästä mä saan valita sen, että kenelle se näkyy. Tämä voisi olla ihan julkinen. Niin nyt, jos minä laitan tuon readmeen tuosta, niin sitten tämä ei enää kelpaa uudeksi projektiksi sille meidän, tai uudeksi repoksi sille meidän alkuperäiselle projektille. Eli tästä mä voin siis tehdä tämän, ja sitten täältä code-nappulasta tosta kopioidaan toi osoite, ja sitten jos mennään tänne mihin me nyt sitten mennään, vaikka ihan tänne näin, kloonataan tämä näin. Eli nyt mä oon tehnyt uuden ja kopioinut sen tänne itselleni. Se on siis tuolla uusi projekti, täällä näin. Ja siellä on nyt jo se readme. Mutta mä en voi käyttää tätä uutta nyt tässä mun vanhassa ihan sen takia, että jos siellä on se readme, niin siinä tapauksessa näillä ei ole yhteistä historiaa. Eli ne on käytännössä katsoen eri projektit. Eli nyt, jos mä menenkin sitten tänne takaisin tänne kotisivulle, tehdään tästä uusi projekti, blank project, laitetaan se taas sinne mun omalle tunnukselle näin, ihan vaikka julkisena, niin nyt mun on pakko ottaa toi tosta pois. Ja tää on nyt se mun, mikä tän sit onkaan, git esimerkki repo, vaikka näin. Nyt tästä tulee täysin tyhjä, niin kuin ihan oikeasti tyhjä repositorio ilman tuota readme-tiedostoa. Ja nyt kun olen tämän luonut, niin täällä ei ole yhtään committia, ja nyt tähän tuleekin sitten käyttöohjeet, että mitä ehkä haluaisit tehdä. Gitin konfaus ensin, ja sitten kloonaus on sitten tässä myös, ja tässä on sitten tämä niin kuin olemassa olevan tavallaan lähettäminen tänne.
En nyt ole lukenut etukäteen, koska en aio välttämättä niitä edes täsmälleen seurata. Joten katsotaan nyt, miten se menee tässä mun esimerkkiprojektissa. Nyt pikkujuttu tähän väliin. Mä en ottaa tämän alemman osoitteen. Anteeksi, aion ottaa nimenomaan tämän ylemmän osoitteen. Nämä eri päin eri palveluissa mahdollisesti. Mä otan ehdottomasti tämän ylemmän. Ja sitten viimeistään tässä kohtaa, niin sun kannattaa katsoa toinen video, joka löytyy tältä samalta listalta, eli toi pääsyavainten asetus. Ihan sen takia, että sitten kun tehdään aikanaan se push, eli työnnetään sitä koodia tuonne, niin sehän on mun yksityistä koodia, yksityinen minun omistama repositorio, niin mun tarvii kirjautua sinne. Ja salasanoilla kirjautuminen on vähän hölmöä. Se kyllä pitäisi toimia, ihan toimii, jos sitä vaan, jos sieltä tulee semmoinen salasanan kyselydialogi siihen, niin saahan sitä käyttää, ei se ole sikäli kiellettyä. Mutta tässä on paljon parempi tapa pääsyavainten asetus, kato se toinen video. Mä en tässä selitä sitä sitten ollenkaan. Eli tosta nyt mä otan, kuten sanoin, tuon ylemmän linkin, ja sitten mennään sinne meidän projektiin, joka on tossa. Eli tää on nyt se meidän olemassa oleva. Ja täällä ei ollut sitä remotea, ja kaikki muukin on kunnossa, niin nyt mä voin tänne sanoa, että git remote add. Eli nyt mä voin lisätä tälle tällaisen etärepositorion. Ja sille pitää antaa joku nimi. Ja yleinen nimi on origin, eli tämä on nyt sitten tavallaan se alkuperäinen, tai se mistä se on, mikä on se niin kuin päärepositorio, mistä se on tullut, tai missä sitä säilytetään. Tuo origin tulee nyt käytännössä siitä, että jos mä jostain kloonaan tämmöisen repositorion, niin se origin on nimenomaan se, mistä se on kloonattu, eli sen lähde käytännössä katsoen. Tälle voi antaa ihan siis minkä nimen haluaa, mutta se origin on nyt sitten kuitenkin aika tollainen yleinen ja semmoinen kuvaava. Ja siis ideahan on siinä, että mä voin lisätä monta etärepositoriota näille. Mä voin lisätä tämän saman koodin sinne GitHubiin ja GitLabiin ja vaikka päivittää niitä molempia sitten ihan toisistaan riippumatta. Eli siis git remote add origin ja sitten tähän se osoite, että mihin osoitteeseen tämä origin nyt sitten viittaa. Ja se on nyt tollainen erinäköinen osoite, tollainen SSH-osoite. HTTP:tä saa siis kyllä käyttää. No siellä se nyt sitten on. No mitäs sitten? Status ei ole muuttunut eikä mikään muukaan, mutta nyt mitähän tapahtuu, jos mä kirjoitan tähän ihan vaan sen push? No se kysyy nyt sitten, että mitäs pitäisi tehdä. En ole ihan varma, mitä haluat tehdä. Eli se ei nyt tiedä, että mihin siellä tämä kuuluisi laittaa. Niin nyt mä voisin sanoa, että git push origin master, eli työnnetään se sinne origin osoitteeseen, siihen master-haaraan siellä. Ja nyt jos mä teen tämän, niin se menee kyllä. Kertoo, että sinne luotiin nyt tämmöinen uusi master-haara. Voidaan katsoa tänne, päivitetään tämä sivu. Ja siellä se meidän koodi nyt sitten onkin. Ja täällä nähdään sitten tämä koko historia myös tällä vähän graafisemmin. Ja täällä on nyt näitä mikkihiirimuutoksia, mitä mä oon tänne tehnyt, tällaisia ihan yksinkertaisia juttuja. Mutta kuitenkin se koko historia näkyy nyt sitten täältä, ja täältä voidaan tarkastella sitten just eroja näiden eri haarojen välillä, ja mitä kaikkea siellä on sitten muuttunut, ja milloin, ja kuka on tehnyt, ja muuta sellaista. Mutta sellainen juttu tässä nyt on se, että nyt jos mä teen tänne sitten taas muutoksen, tehdäänpä joku yksinkertainen muutos. Eli muita kaloja, täällä on kaiken näköistä. Mikäs kala me tänään keksitään tänne? Tämä ei ole kala, laitetaan siihen jotain loppuun taas näin. Status, eli jotain on muuttunut. Ja sitten tähän laitetaan add, lisätään taas kaikki, sitten commit, lisättiin lintu, noin. Niin nyt taas, jos mä teen sitten tämän push, no se toimii, totta kai. Tein pienen mokan, kun lähdin vaan saman komennon sieltä, mutta mä olisin halunnut nyt ihan tehdä pelkän sen yksittäisen pushin. Mä teen uuden commitin nyt tässä nopeasti ja sitten katsotaan, mistä oli kyse.
lisätään sinne siis jotain muuta vielä näin. Ja nyt jos mä sanon pelkän sen push, niin se taas valittaa sitä, että kun en tiedä, että mihin se pitäisi laittaa. Niin sen takia se ehdottaa tuossa sitten tuollasta. Eli kannattaa kirjoittaa siihen set upstream, niin silloin se laittaa tämän nykyisen haaran seuraamaan sitä etärepositorion haaraa. Eli kun mä laitan tän näin, niin nyt se tekee sen pushin ihan samalla tavalla kuin aikaisemminkin, mutta nyt mä voin tässä sitten sanoa, että pelkästään git push sitten seuraavilla kerroilla. Eli nyt, kun yksinkertaisesti niin meillä on siinä se master-haara siellä etärepositoriossa, niin me ollaan tässä paikallisessa koneella nyt sanottu, että tämä meidän master seuraa sitä etärepositorion master-haaraa. Niin nyt pelkkä push tietää sitten jo, että mihin se menee. Mutta nyt sitten, jos me tehdään tästä näin, että git branch, varmaan vaikka sitten se develop, hetkinen, semmonen meillä varmaan täällä onkin jo. Katsotaas. No meillähän on se. No sanotaan, että checkout develop. No siellä on sitten developin tilanne, eli täällä on eri muutokset. Tänne laitetaan taas joku ihan jotain järjetöntä. Tehdään tästä add. En ymmärrä, mistä tuo tuli, mutta sitten tehdään uusi commit, näin. Niin nyt sitten taas kerran, kun me työnnetään tämä sinne, sanotaan push, niin täältä tulee taas tämä sama. En ymmärrä, mistä on kyse, eli nyt sitten taas meidän pitäisi laittaa tämä seuraamaan sitä niin kuin etärepositorissa olevaa develop-haaraa, tämä nykyinen haara. Ja se menee sinne, ja sitten kun tänne katsotaan, niin täällä sen sitten pitäisi tosiaan olla. Eli mennään sinne esimerkiksi repoon, niin nyt tässä on sitten tämmöinen pudotusvalikko, mistä voidaan tarkastella näitä eri haaroja. No siinähän se pitkälti oli. Taidankin nyt tehdä sitten sillä tavalla, että tämä fetch ja pull siirtyykin toisaalta sitten tähän seuraavaan videoon, jotta saadaan sitten katsottua se, että miten se näillä kahdella erillisellä tietokoneella sitten oikein toimii. Jos meillä on yhdellä koneella se kaikki tieto tässä tähän mennessä, niin nyt me tavallaan vaan sitten säilytetään sitä siellä Gitissä sitten samalla. Ei meillä oikein tule tilannetta, missä meidän pitäisi sieltä sitten vetää ne muutokset tähän omalle koneelle, kun ne kuitenkin on tästä omalta koneelta sinne jo kertaalleen lähetetty. Eli tosiaan seuraava video, katsotaan mitä kaikkea me voidaan tehdä sitten, kun on monta tiimin jäsentä tai on projektissa mukana yksinään, mutta omistaa useampia tietokoneita.